Suomessa määrä menevän kokoisko sen hinta. Sieltä sitten Aikko ja Heinosen Kari on nyt nopeimpana 19.62. Hietalan Harri tuli kovaa tuolla. Kata nyt kun ne saa. Uihi! Toinen jo. Hieno meni. Aika hyvä paikka. Sehän oli vähän niinku nokka perä. Ehjä on käymään! Oh,
Viljami on mun! Kuka sanoi, ettei tää rintis tapahdu? Hän meni 5 volttia. Sama juttu. Päivän sama juttu.
Siellä. Ei. Kato. Kannatti kolla loppua. Mitä sanoit? Mitä ne sieltä tuli? Voi jumala. Yks ois vielä. Ykkönen Kimmollahan on pakkas Maria ja se on Peijärillä siellä. No me varoittaa vaan seuraavaksi.